Kutsli paineistaa siinä, jatkaa vielä lisää ja sitten otetaan jalasta otteita ja sitten näytetään molemmille. Kylläpä sanotaanko näin, että Hutsli kimpaantuu tässä vähän enemmän tässä tilanteessa. Se oli ensin vähän ronski kaksinkamppailu ja sitten vielä tarraa Akolan jalkaan kiinni. Jos hidastusta saataisiin, niin katsellaan. Eikös tässä niin... Joo, siinä annetaan vähän mailaan tuolla, mutta... Siellä, siellä oli tuommoinen pikku kräpi tuolta Huslin jalan ympäriltä. Että en ihmettelekään, että vähän hermostui.